tällä kertaa asennellaan sitten palaksi, niin sitten taas se kuljettimen jatke. Tää nyt vähän pääsi unohtumaan alun perin. Tästä piti tulla kyllä asennettuna meidän uuden koneen mukana, mutta tuli nyt jälkitoimituksena, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Katsotaan miten se tonne asentuu. Ekana toi vanha ketju irrotellaan tuolta liitoslenkeistä. Katsotaan sitten miten tää saadaan tonne väliin sopimaan. Kuvaamaan tästä liitoslenkkien irrottelusta. Harvinaisen tiukassa. Pienet tuonne sokkaat. Irti. Ja se pyörikkä ton mehikäksi. Mitä pihin kärjellä kiinni on vettä. Taittaa toi kuljetin varmaan. Se on kaikki vetoni tää päällä. Saanutko?
Sitten seuraavaksi. Sitten avataan tuosta vaan noin ruumi. Siellä oli työkalut tuolla. Tästä voi olla ketjuparti jousta, mistä näyttää olevan. Sillä kun laskis vaan tuon kuljettimen alas ja heitäis tuonne toiseen päälle puun alle. Niin sit lasketaan kuljetinta alas ja katsotaan miten käy.
oikeastaan tästä tarvita mitään. Mennään ketjus nyt siellä avati sorkkia alla. Voi. Ei, kun tää mennään siellä koulutuksessa. Se menee siellä koulussa. Niin, no joo, siinä on se koulu. Niin, sitten ei muuta kuin uusi pätkä väliin. Elikkäs tää tulee vaan puuteilla tonne kiinni ja tehdään pitkä puhtaaksi tuonne kolmella puuttilla.
sen. Se lainkimainen vie pois. Täytyy ottaa noin reunapultit vielä pois, jos tulee niillä kiinni. Kiristää, niin kun se on alemmin. Ei voi kiristää, vähän voi aina kiristää. Nosta nyt hitaasti ja varovasti. Kirrasit sen tänne me yksikään polttipaikoille, kun tää on puolisettia sieltä päin tää runko. No, ihan rauhassa matkassa kalppuolta, niin... No sitten siellä on 3 polttia lisää edes. Sinnepäin niin kuin ne olikin siellä tasoissa, ne on kaikki mutterit on tuolla koneen suunnalla. Eli vaikka mutterit aukeisi, niin pultit ei päästä tippumaan pois.
lenkki on vai? Eikä se ole kovinkaan uusi. Niin, kolme tulee. Tuossa on pulttikone 19 päällä, Makita. Saadaan vähän vauhtia, pitkä hylsy. Tarvii ihan käsineen kaikkia pyöritellä. Voisi kiinteän käyttöön lyödä suoraan yhtä pötköiseksi kuljettimeksi, ettei tuossa ole noita taito-osia ollenkaan. Jatkaisi tuosta vapulteella kiinni. Ja mitään hyötyä siitä taittumisesta, kun se kiinteästi tulee paikoille. No, ehkä se vielä joskus tulee pultattua silleen. Ja mutterit on ilmeisesti ihan ylimääräiseksi jää vielä, koska toihan tulee noilla samoilla toi taitto kiinni kuin aikaisemminkin. Näissä ei ole noita holkkeja välissä. Annetaan ne taskuun, ne pyöri. Vielä ettei tarvitse kohta ihmetellä mihin ne tulee. Ja sitten tässä kuljetit ihan aavistus ylöspäin nähtävästi. Suunnilleen siinä voisi olla aika paljon korkeus. Tuonne väliin pitäisi sattua nailonin holkki. Sekin ovelasti tehty, että se ei mahu menemään paikoille tuo prikka, kun tietyssä asennossa prikka täytyy laittaa ennen kuin alkaa työntää pulttia pitemmälle. Tämä nailoni hyppäsi jo pois. Nyt hyppäsi se pois.
ihme. Ollakin tykkä tonne väliin. Ja kun se holkialle piti tulla ne kaadokrikka tietysti. Rikka, holkki, toinen rikka ja mutteri. Nyt ne on nilokki asti nykästy ja sitten saattiin puhtauskonekin. Tää pitäisi tulla, kun tossakin tossa poltin paikka tulee tohon noin, mikä alla se on. Sen purit, niin sunhan se pitäisi tietää, miten se kasataan. Kuvailutoussaarikin se hyvä, että voi katsoa, miten on jotain purettu, kun ei saa tuu muistamaan enää 5 minuutin päästä. Hyvinhän se lähti sieltä pois se jossain. Puhelia.
sen puolen ne poltit vielä kolme sieltä alta kiinni. Tuolla kerkee vastaan pitää, vaikka sitä ei saa päästä tuon kohilleenkaan. Mä sinun mä sinun sille päivässä. No, tuota, olis pitempi jatko, mitä ne on. No nyt se on siinä. Nyt se pitäisi saada leitettyä nää ketjut uudestaan. No näin, mutta kun... Ketjut sieltä kiinni. Sitten tarvitaan niitä jatkopaloja. Sitä kiristetään, kun sitä kuljetita vähän nostetaan ylöspäin, niin se ketju on ihan löysä, niin sen saa helposti laittaa sinne. Katso se. Tiedätkö, siinä on sama jäykkyys. Toi jouset painaa ulos. Sä joudut vetää sitä vähän kasaan, et saa. Joo, mutta kun sen kääntää pystyä, se tuonne ketjut roikkuu 2 metriä rullalla tuolla koneen sisällä. Niin kuin se oli meille tullessakin. Oi.
kaksi lihennettäviä osia, että... Vähän semmoista hanssakkeessa. Access. Me täytyy ekana toivottaa ne. Mulla on niin pehmeitä, että nää menee ihan... Taipuu vähän liiankin helposti. Minä voin täyttää sille nätisti kaarille, että nyt tuonne ympäri päin, että soka ihan pohjaa asti. Tarkoittaa nyt tolleen kiertää ympäri. Helvuttia, jos kutia maku. Aika reilusti yli pitkät näkökset näköjään. Kesti lyhentää. Tää on nyt siellä ei ole jousis. Tuo jousi ei. Se on vielä otettava rällekkä ja pätkästäväkin nää ketjut. Mä en luulin, että tämmönen automaattinen valmis jatkopala on niin kuin valmiiksi sopivan mittainen. Nyt siinä käy vielä se, kun lyhentää tältä ketjuja, niin niistähän tulee sitten jostain välistä lyhyempi, niin sitten enää samalla jaollakaan. Pysykö tämä mihinkään kiristylle?
paljon tuossa. Se on helpompi työntää tuon jatkopalan sisään tuolta. Ja tuo jousite tuossa sisään. Ja ekana me tarvitaan rellekkeemmässä, on noin ketju poikki. Niitähän joutuu nyt pätkäsen jonkun verran. Mä otan tässä talia, mä vedän sen nyt tuo tonne sisälle. Pitää vielä vähän kiristää. Ei kovu paljon. Et toivottavasti tää voi tosta. Vähän kiristää. Se on maksimi. Sitten sinne jää sitä varaa. Joo, tää on aika mielenkiintoa, että se on melkein yhden palan verran ylimääräistä. Mietin vaan miksi. Jatkopala on kaikki koneisiin samaan mittaan, miksi siinä on noin paljon ylimääräistä ketjua. Tää, mihin toi on pultattu toi? Niin, mutta muuttuu sitten ketju noiden välipalikoittakin jako, se ei ole enää sama kuin ennen. Siihen tulee tommonen tynkäväli sitten mukaan. Tai jos tuon polttaa irti, se jää älyttömän lyhyt tai teko pitkä väli. Se ei ole enää tasajakoinen. Näköjään. No se nyt ei maailmaakaan. Näin, mutta kapasiteetti laskee pikkusen jännä, että se on tehty silleen, että se ei mene sitten tasajaan. Sitten se pitäisi ottaa. Kiristää vielä vähän. Ja se kohtaa sitten liian tiukalla. Tää ei ole aika tiukka kyllä. Kyllä paljon enempää lähtee jatkaa kiristämään. Laittaa sitten pois.
vastaavalle eteenpäin. Joku minä vähän kopauttaisi tai jotakin. Kohdalla sen yllättelen. Annas vaikka lenkki avaa, me saa sillä sen verran koputeltua, niin toi lähtee toi palautusta irti. Meillä olisi tietysti ihan oikea ketjukatkaisu työkalukki hallilla, mutta tässä vasten meinasit sitä koputa. Laittaa sen vaikka tuohon sarkan päälle. Thank you.
saitko ensimmäistäkään poikki? Me pois. Ei se ole jatkottu. No, siinä toisessa ketjussa kiinni. Tuossa on oikein työkalukin, millä se katkaistaan helposti. Ja niitä ottaa tarpeen tulee uudestaan. Hentosia nämä. Ai kuuluu ihan suoraan. Nyt sen takia me pyörätäkin ennettiin sitten rullalle. Mä se pikkistää sitä niin helposti kääntyy enemmän. Onks nää nyt niitä leikattuja paljon on? Joo, tässä on se. Niin on se uusi kappale. Sitten vaan kiristää pitalojaa vähän sen. Kiristä talia. Possuri. Ja mitään muutti tommosen saa silläkin kun pistää narun. Molemmin puolin sitten lähtee hiljakseen kapulalla kiristää, kun sitä kapula siihen väliin ja kiristää. Sillain niitä tuolla työmuotoista. Jossain vaiheessa joutuu lyhentämään niin ketjuun, kun aikas käy. Lyhennämpää kiristysvaraa tuolla taas. Sitten niitä on olemassa myös semmosia puolikaslenkkejä niin sanottu. Se on ulommasta sisimpään yhdistetty. Tämmöinen saa ja aina kyllä kovoleikki. Jossain ketju kuljetti niin lyhkänä väliä. Pistää täydellenkin, se roikkuu ja lyhentää, sitten tulee liian lyhkänä, niin saa kiinni ja pistää puolikas lenkki. Paikoillaan. Sun käsivarressa on kiinni jotain jotenkin. Paima se oli. Ei kun ne liitos lenkkis täältä. Jaa. No täällä pikki pihamaat. Mitteikö sinne? Tää on liitoslenkkien sokat. Sitä varten mulla oli magneetti siinä. Tää siinä kiinni. Ei mene hukkaan. Hiekkapiha on paras mahdollinen asennusalue, ei jää ylimääräisiä pultteja. Mikä? Hiekkapiha on paras mahdollinen asennusalue, ei jää ylimääräisiä pultteja. Kaikki katsoo, mitä on ylimääräistä. Silloin kun työkaveri aikana sanoo, kun perjantai päivä olisi pitänyt ketjun jatkaa, niin ketjut jokeen tai järveen. Järvin kerran sanoo pomolle, että ei ole ketju. Jättää viikonloppu ja maanantai pomoselle käykää suuttamaan, jos jättää liitot henkit saanut. Joku oli nähnyt.
No, ei muuta kuin kalsareille se etti vaan liitoslenkki. Kyllä ne kaikki löytyi kuulemma. Sinäkös se oli ne heittänyt sinne? Ei. Jyväsjärvi. Jyväskylän lähellä. Ja komen. Päivitti mainita, niin tuli kyllä hyvin kauan. Onko kiinni? Ei. Koske paikalla? Ei. Tästäkin kuvaa antien jo heti se soittaa saman tien. Siinä ei oikeastaan vaikka on polaa tarvittaisi tuosta. No niin, jos tällainen väli, siihen mahtuu joku 2-5 klapi menevää vielä välissä. Tää on tässä vaan, kun tää niinku... Tää on sillä lailla ihan tehty. Sitten alkaa seuraavan osan purku. Puretaan tuo ihme peltihöskä tuolta kuljettimen alta pois, niin se ei enää jää jumiin joka kerta. Seulat tosi tavarat, mitkä seuloa meillä moskat, eikä että kuljettimen tarvitsisi seuloa. Nostetaan pikkasen sitä ylöspäin. Mitä? Pinssillä ylöspäin vähän kuljetetaan. Puolet jäämässä sitten koneelle ja puolet jäämässä hallitse. Niin, oika hyvää korkeus. Roskan poisto täällä alla, niin tästä ei ole nyt ollut muuta kuin haittaa ja harmia meillä. Tähmärkänä pois tältä paikoilta. Tähän pääty on jäänyt useamman kymmenen kertaa jo puujumiin. Sitten joutuu aina kiipeilemään ja kiikkumaan tuolla yläilmassa. Ja tää on jo tästä vääntynytkin, kun putki laatuu sinne väliin. Voi olla ihan kätevä niillä, kenellä ei ole seulaa erikseen, mutta meille sitten joku haittaa tässä hommassa ollut. Napataan se välistä pois. Käyn katsomassa tätä räikkää.
Sara alkoi säästämään. Tuohon. Se puolikko on sinne paikalle, kun sitä joskus myyvältään pitää laittaa tää takaa. Ei pitäisi olla mikään turvavaruste poistakaan, kun tää ei ole turvavaruste. Tällä vaan parannetaan työturvallisuutta, kun jää turhat kiipeet pois. Mä estetään laitevaurioita, kun ei jää kaikki kalikat tuonne jumiin. Seuraavaksi sitä pellistä kiinni, tipuu ja väänet. Täysin avoin rakenne sitten alaspäin. Ja täysin avoin rakenne alaspäin, että ei jää enää noin roskat pyörimään sinne.
motteli puttuu ja pultti jää vielä paikalle. Puolalaiset oli järjestää. Oli just toisikin päin. Aina niin päin, että pultti oli alapuolelta, tuli ja motteli yläpuolelta. Nyt sit näkee, jos ne putoo, niin missä se on pudonnut. No oli sitä vielä. Otetaan se pelti toista päin, niin saadaan ne kaksikin. No, huomenna on 31 lämmintä, niin tänne kun liian kuuma ihmisille. Niin kyllä pisi on. Huominen vaikuttaa vahvasti puua jo päivälle, kun sellainen helle. No niin, se on hyvä. Pelti pois ja seuraavia osia etsimään. Jaha. Tos varastoi ilmi. Seuraavaksi olisi vuorossa sitten koneen paikalleen nostaa.